Kyllä. Sillä on melkein joka päivä joku oma luonnetesti tuossa. Aha. Mitekö se keksi? Joo. Kaikille normaalisti poikkeavalle pitää hakkua. Ja sitten joko mennään katsomaan sitä tai ei. Ei mennä katsomaan. Tää mennään katsomaan linjaus, että se suositellaan. Sillä sitä pehmeyttä on kuitenkin niin paljon, että sä joudut olemaan aika ajoin sen hermo ja rohkeus ja tuki ja turva. Kaikki mikä hämmästyttää, kummastuttaa, niin sinun tuolla käydään selvittämässä. Muuten se elintila voi muuttua kapeaksi jossain vaiheessa. No joo, katsotaan mitä tästä nyt sitten. Lähdetään loppupäästä, vaikka se vähän inhottava on, mutta laukauksethan kävi pahasti sille. Elikkä se oli niin kuin, jos sillä olisi ollut mahdollisuus, niin se olisi niin kuin lähtenyt. Elikkä enää ei pysähdy tähän käsitteeseen, mitä aika paljon kohdistaa laukausalttiille, jotka reagoi, säpsii joka laukauksessa samalla tavalla, mutta ne ei pyri vielä siitä tapahtuneelta pois, mutta tämä olisi niin kuin lähtenyt heti ensin tänne suuntaan ja sitten kun sä tulit tuolta, niin sitten veto tänne suuntaan, että se on laukausarpa. Ja se tietysti valitettavasti rajaa sitten sun jotain mahdollista, taikka sanotaan, että semmosia osa-alueita harrastaa, missä ammunta kuuluu hyvin, niin melkein rohkeinen väittää, että tuo on niin voimakas, että et saa sitä treenaamista pois. No joo, sitten luoksepäästävyys. Ja tuossa ajon alussa sillä on semmoinen pieni, ensin se ujostelee pikkusen ja sitten kun se tulee, niin sitten se kippaa selälleen. Sitten se kääntyy ikään kuin jo mielistelyn puolelle ja siltä ja väliltä. Ja tämä ensimmäinen kontakti otettiin ja kirjattiin, eli semmoinen ikään kuin pieni ujous, kun sitä kuttuu ennen kuin se tulee. Ja tokihan se ystävällinen on. Eli se on tässä lomakkeessa 2A luokse päästävä, aavistuksen pidättyvä. Mutta tuo ujosana ehkä kuvaa sitä parhaan. No sitten tämän koiran ehkä niin sanotusti heikkouksia on tuo sen pehmeyskovuus, eli jos sanotaan ihmiskielellä muista. Eli siellä missä se kokee jotain ikävää, se muistaa sen paikan pitkään. Ja karttaa sitä, ja sehän on tietysti yksi näkökanta, että se on hengissä pysymisen ehto. Eli näinhän ne tekee tuolla luonnossa sudetkin. Ne ei säily hengissä, jos ne ei onnistu pehmeitä. Niiden pitää muistaa kaikki vaarat. Mutta me ei tietysti omita lemmikeiltämme sitä toimita ihan noin paljon. Eli sille jää niin kuin vaikuttamaan mieleen, se muistaa pitkälle paikat. Sen takia se vaatii paljon, että sä olet sen tuki ja rohkeus. Sitten tullaan tuohon temperamenttiin. No siellä ei mitään. Pikkusen se on jo semmoinen sanotaan loiva liikkeen, että ei ihan niin kuin heti kimppuja säkelöi jotain tapahtuu. Ottaa tuo asioihin kuitenkin ihan oikein ja sillä omalla sanotaanko pienellä rauhallisuudella ehkä kuitenkin. Eli kohtuullisen vilkas. Hermot. No painetta tuli. Ja silloin kun laukaukset on tuolla miinuksella, niin silloin on jo kultainen sääntö, että hermot ei missään tapauksessa enempää kuin +1. Ja +1 on tälläkin. Eli sitä henkistä painetta kuormaa rupeaa tulemaan vaikka ilmakin on lämmin. Taisteluhalu. Se on kuitenkin tämä vahvuus ja normaali elämässä, tällähän ei ole mitään tekemistä normaali arjen kanssa, eli kun koko ajan koiralle lyövää painetta lisää. Ja kun me tuolla normaalioloissa toimitaan, kun me huomataan, että koira rupeaa ottamaan painetta, niin mehän koitetaan tehdä kaikki, että me saadaan se paine pois. Siellä se varmaan toimii ja taisteluleikki haluaa silloin niin paljon, että sillä se peittää pehmeyttä sitten kun te teette. Varmaan ei mitään ongelmia tuossa. No ei. Että
sä vaan nostatat ja vahvistat tuota taistelua leikkimistä sillä enemmän ja enemmän, niin se muu epäilyttävä jää sinne taakse. Eli se on +2 kohtuullinen. Puolustushalua me haetaan tuossa ja siinähän sillä oli ihan hetken aikaa ihan niinku asennetta siinä hommassa. Se oli sun etupuolella ja se roppakin alkoi tehdä semmosia liikkeitä, että etupääkin rupesi jo painumaan. Tule vaan tänne jos uskallat. Ja sitten kun se uhka vaan voimistuu ja lähenee, kun sitä pehmeyttä on, niin sitten päästetään. Niin se on meillä ihminen, jalossa vika jos turkisessa. Kannattaa lähteä karkuun. Elikkä se puolustushalu, kun jätetään se pehmeys pois sieltä, niin sitä pelkkää halua ja intensiteettiä siihen toimintaan, niin +3 kohtuullinen hillitty. Sitten toi terävyys, mitä sä itse et nähnyt, kun se jätettiin tuohon seinään yksin ja vieras ihminen uhka, niin siinä idea on se, että kuinka koira pystyy omalla aggressiollaan vastaamaan siihen tulkintaan ja uhkaan. Ja siinä kun mä olin hyvin lähellä melkein päälle kaatumassa, niin se pari kertaa kirosi ja siihen se sitten jäi. Ja olettaisin, että sillä ei sulle ole kyllä mitään merkitystä muuta kuin se, että paljon kivempi elää sen kanssa, kun sillä ei ole terävyyttä ja sitä vastoin taas kun se on äärettömän rehellinen koira. Sillä on varmaan paljon suurempi merkitys, että se on ihmisystävällinen rehellinen. Eli se on +1, pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäys. No sitten me tullaan tuohon toimintakykyyn, missä erikoiskokeena on tuo kelkkakoe ja sitten tuo toinen puolisko on tuo pimeä. Eli kelkalla uhataan epämääräisesti koiraa ja katsotaan, kun se koira itsenäisesti rohkenee selvittää sen kelkan siinä vaiheessa, kun se on pysähtynyt sun jalkojen juureen. Sitä ennen se kertoo paljon muuta. Se toimintakyvyn mittaaminen alkaa silloin todella, kun se on pysähtynyt. Siinä oli suuria vaikeuksia, eli jouduttiin aika paljon liikuttamaan. Se liike helpottaa sen koiran henkistä painetta ja sitä kautta se saatiin, mutta kohtuullisen paljon siinä jouduttiin töitä tekemään. No tuolla pimeässä taas kun ei ollut mitään uhkaa, niin siellä se hältä ylhäällä liikkui ja selvitti itse asiassa varsin pienillä avulla. Mutta sitten jos ajatellaan koko testiä, kaikkia osioita taas kun otetaan siihen samaan pakettiin lisäksi, niin sen itsenäinen rohkeus kokonaisuudessaan jää pieneksi ja se on miinus tässä lomakkeessa. Hätä ei ole tämän näköinen, eli lomake pisteyttää. Nämä pisteet ei elätä sinua. Mutta 119 plussaa, 31 miinusta, loppupisteet on 88 ja se rajahan kulkee 75, eli et pääse, etkä tarvitse uusia. Ja sitten seuraavan kerran tulee joku tosi. Kiitos.